Tänään meillä on Mika Toiviainen, kauan odotettu vieras, joka mun kanssa on tehnyt Surströmmin 100 kananmunan, raan kananmunan haasteen ja sitten maitohaasteen tällainen. Kyllä. Sä olet tullut takaisin. I'm back. Mulla on sellainen idea, koska meillä on tänään maailman tulisinta suklaata, että sulla on yhteensä, mitä tää haaste kestää, 17 minuuttia, niin aikaa kertoa sun koko elämäntarina. Miksi sä rupesit kilpasyömään, miksi sä lopetit ja miksi te olette tullut takaisin? Maailman tulisin suklaa. Hyvin yksinkertaiset säännöt. Tässä on 5 grammaa, 9 miljoonan Scovillen suklaata ja täällä on 12 palaa. Yksi pala syödään kerralla. Onpa pieni suklaalevy. On muuten hyvin pieni suklaalevy. Mulla ei edes oo täällä mitään. Eikö? Ei. Sulla on niin Mulla on isot isompi tää. Onko? On, kato. Vitsinä on Elikkä... pieni. Miten me saadaan edes nää? Eli tässä on 12 palasta. Yksi syödään kerrallaan, sitä syödään minuutti. Ja sitten lopuksi on vielä 5 minuutin polttoaika. Ainakin From the Bushes on suomalaisista tehnyt tämän haasteen. Okei. Sulla on Musta varmaan tuntuu, kello. että mä otan tästä kellon. Se on ihan hyvä idea. Ja sitten rakkaille katsojille mä laitan myös. Herra Jumala, tää pöytä melkein niin kuin katkeaa, kun sä et Meillä on melkein 300 kiloa yhteispaino. Niin on. Se on kyllä kova. Miten valmiina sä oot? Mä oon ihan tosi valmis. Siis näin pian suklaalevy, niin eihän tässä ole mitään haastetta. Siis näillä sormilla, miten nää niin saadaan nää palaset? Mä en tiedä. Aloitetaanko me? Aloitetaan. Aha. Mä aloitin jo. Sä aloitit jo. No niin, eli sä rupesit kilpasyömään missä vaiheessa? Sinun yllyttämänä joskus. Mikä vuosi nyt on? 2019? Oliko se sitten 2017? Joo. Sinun yllyttämänähän mä se aloitin. Sä väitit, että sä pystyt syömään 3 litraa jäätelöä. Joo, siitähän se muuten lähti. Kyllä. Ja mähän söin 3 litraa. Sähän söit 3 litraa jäätelöä ja mä olin aivan ihan loppu. Ja sä rupesit ihan noita niinku vesitankkailuja kanssa tekemään. Kyllä. Mitä mieltä sä niinku kilpasyömistreenaamisesta oot? Siis se on varmasti niinku, se on varmasti mielisairasta. Siis se on mielisairasta, koska ja se vaatii ihan törkeästi niin paljon luonnetta, että mulla ei ole sitä, että no mä reenasin silloin kerran päivässä. Toinen pala. Kerran päivässä nestetankkauksia. Tarkoittaa, että joka päivä joudut pidättämään oksennusta sen 5-10 minuuttia. Ja joka päivä pitäisi saada myös juotua sama määrä mitä edellisenä päivänä nopeammin tai sitten enemmän nestettä. Ja ei, kyllä siinä palaa loppuun aika nopeasti jossain vaiheessa. Että... Sen takia itsekin on niinku taukoja tulee pidettyä noista nestetankkailuista, kun siinä palaa loppuun. Varsinkin kun tekee parhaimmillaan 2 tai 3 kertaa päivässä jopa. Niin, no se nyt on niinku ihan älytöntä sitten, kun tehdään useamman kerran päivässä. Et en mä semmoisen ole missään vaiheessa lähtenyt. Mitähän sä teet? Joku puoli vuotta videoita. Joo. Ja tuossa teidän Q&A:ssa sä sanoitkin, että mikä sun rajuin juttu oli. Tai mitä pitäisit rajumpana. No mitä mä sanoin siinä? En mä enää muista tästä jo 2 päivää, kun me tehtiin se. Voidaan se. Sä sanoit siinä, että se Eskimo. Monta sä söit Eskimot? Joku... Se oli varmaan 70... Voi syödä. Pistit se suuhun. 3. Niin. 75 ja 80 välissä se oli. Olisiko se ollut 77, 78 Eskimoa? Sehän... Se varmaan, jäiköhän se mun... Eikö se oli toisiksi viimeinen? Joo. Noista syömisjutuista. Sitten sä jäit tauolle, niin sitä on paljon niinku kysytty, että miksi sä jäit? Mihin sä jäit? Mihin mä jäin? Siis se on yksinkertaista. Jos on perhe, työpaikka ja harrastuksia, niin näiden videoiden tekemiseen menee ihan niinku, jos yleensä kuvattiin niinku perjantaisin joku video. Niin. Sitten
Sitten taas aloit editoimaan sitä. Sitten se saattoi mennä niinku vielä Pistä vaan jo lauantaikin saattoi mennä siinä editoidessa, niin siinä menee vähän turhan paljon aikaa noin niinku perheeltä sitten. Joo. Ja siihen se, että se ajan puute. Nyt sitten hyvä ystäväni Henri, niin tää toinen Henri, ei tää Henkka, joka on videolla, vaan joka on siellä kanavan tai kameran toisella puolella. Se kuvaa ja leikkaa ja editoi niin se nyt iteltä jää pois se leijonan osa siitä ajankäytöstä. Joo, se kyllä niinku ottaa tosi Se ottaa todella paljon. Että nyt ei mene kuin näihin kuvauksiin vaan. Muuten hyvää suklaata. On tosi hyvä. Maistuu niinku tosi paljon se suklaa tästä. Joo, maistuu. 9 miljoonasta. Ihan just voidaan heittää 5. pala suuhun. Nyt te olette tullut takaisin ja tehän nyt aikaisemmin teittekin jo vähän porukalla, mutta nyt kaikki videot on tehty porukalla. Niin Joo. mitä te meinaatte tuolla kanavalla niinku jatkossa tehdä? Tai mitä sä meinaat? Onko se niinku sun juttu voi nyt vai? Ei, kyllä se on meidän nyt kaikkien 4 juttu, eli Härskin ja Henkan ja sitten tämän kuvaaja Henri ja sitten minun. Tehdään nelistää ja tehdään semmoista, mikä on hauskaa. Ei väännetä väkisin mitään. Ei tule mitään teemaa tai tällaista. Ei ainakaan vielä ole päätetty mitään erityistä teemaa. Että siellä on nyt ollut Nivan ajoa ja tulisuushaasteita ja sitten tehtiin se kuuvaa nyt ja ehkä sieltä tulee jatkossa vielä jotain Nivaan liittyvää ainakin ja Nivaa todellakin. ja näitähän on mukava tehdä näitä Sit vaan suuhun taas. tulisuushaasteita, koska näissä ei tarvitse olla mielisairas kuin tämän hetken. Joo. Näihin ei tarvitse erikseen treenata. Ja sitten tuosta meidän porukasta, ketä meitä nyt tekee, niin sehän on, me ollaan tunnettu tosi kauan keskenään, meillä menee huumorintaju aika lailla yksin. Että saadaan kyllä tehtyä helposti. Ei tarvitse muuta kuin istua alas, niin alkaa tulemaan jo potentiaalista materiaalia. Ja mikä mun mielestä siinä on hyvä, niin tehän olette kuitenkin kaikki tuollaisia setämiehiä jo. Joo, kyllä on. Niin se on ehkä vähän erilaista kanssa kontenttia, mitä ei harvoin näkee, että niinku aikuiset miehet tekee jotain YouTube-videoita niinku Kyllä. itsessä, että Kyllä. se on. Ja kyllähän niinku teidänkin ikäiset kattoo nykyisin YouTubeen, niin Joo. helpompi niitä on varmaan katsoa kuin jotenkin 20-vuotiaiden just. Sit vaan suuhun. Mä en oikeesti itse syö vapaa-ajalla yhtään tulista. Aika vähän tulee itsekään syötyä. Ei näitä niinku, Näistä voi mennä pakki sekaisin. miten niin voi. Jos nämä tulisuushaasteet oikein kiinnostaa, niin käykääpä sieltä meidän kanavat katsomassa se. Me tehtiin Jessen kanssa se, tai Jesse oli tuomarina, tehtiin se kaikista kovin tulisuushaaste, mitä vissiin löytyy, eli Cube On of se. Terror. On se niinku, että vaikka nyt tässä, tämähän on tää aika paha. On tää yllättävän paha, en mä ajatella, että näin pahaa, mutta Niin kun mähän pyysin sut vaan, että tuutko suklaat syömään. niin, en mä tiedä. Kertomaan vihdoinkin, mitä kävi. On tää yllättävän paha. Pistä taas yksi suuhun. Ai. Ja mun mielestä teidän just porukalla on se, että pystyt erilaisia haastejuttuja tekemään kanssa, niin Joo. tulevaisuudessa varsinkin Henkkaa pitää haastaa. Joo. Siis kaikkihan niinku itekin kaikki teidät hyvin tunne ja Henri on varmaan mun paras kaveri, niin se niinku kaikki mitä me kiusataan Henkkaa ja toisiamme, niin se on vaan ihan veljellistä rakkautta. Kyllä. Se on pelkästään sitä.
Tämäkin polttaa vaan tälleen veljellisesti. Niin, tää on vaan täältä. Sitten taas. Tää sulaa niinku heti tohon suuhun kyllä. Niin sulaa. Suussa sulaa hyvää. Oh. Ai. Mut mulla ei vielä polta, tää polttaa niinku suussa pelkästään. Mulla tuntuu jo ruokatorvessa. Okei. Hei, ja tosiaan nyt on tänne muutto hyvin paljon kesken vielä, mutta täällä on ihan siistiä. Tässä on ihan siistiä. Ai. Kai jumala, sä oot komea. Samaa voi sanoa sinusta. Mehän molemmat Mikan kanssa nyt... Tää uskallatko sanoa sitä vielä ääneen? Mitä? Ensi vuodesta. Mihin sä tähtäät Saahan sitä sanoa mihin tähätään ensi vuonna, mutta koskaan ei tiedä, että mihin asti no niin, pitäis syödä taas. motivaatio Niin. riittää. Eli molemmat nyt ollaan painoa nostettu aika heilusti. Noihin vahvamies hommiin. Mikahan on aikaisemmin jo kisannut kanssa Suomen vahvimmassa. Mut nyt mäkin ajattelin siellä ensi vuonna lähteä käymään ja sitähän varten pitää olla lihava sika. Mä oon nyt vähän hidastanut painon nousua. Voidaan syödä. Mulla on tarkoitus jatkaa ihan... Pistetään taas perinteisiä ruokahaasteita itse, mutta just tää kaikki muutta ja muut hommat on vienyt niin hitosti aikaa, että ei oo vaan pystynyt. Mut kyllä ne kohta jatkuu. Mä en kyllä varmaan mitään määrällisesti isoja ruokajuttuja ja ei sitä koskaan tiedä joku. Niin. Ei, Mutta on sille ihan... Kun tää polttaa tosiaan nyt vaan tässä suussa. Kyllä tää polttaa. Ai. Paljon sä painat? Paljon oli 125 tasan oli aamupaino. Sitten taas. Ei saakeli. Onko sulla itsellä nyt, että mikä olisi se, vai meneekö se ihan vaan sitten, että päätätte sen videon aiheen siinä päivänä, kun kuvaatte? Joo, todennäköisesti, että nyt jos perjantaina kuvataan seuraava, niin keskiviikkona alkaa tulee ideoita, että mitä voitaisiin kuvata. Ja se ei ole enää Mika Toivoinen, vaan... Jo kanavan nimi vielä on Mika Toivonen. Se kyllä varmaan jossain vaiheessa muutetaan se nimi siitä, kunhan saataisiin vaan joku hyvä idea. Kuvaava. Ja 12 minuuttia täynnä. Sitten vielä 5 minuutin polttoaika. Ai. Käytättekö te Instagramia? Härski Official. Härski laittelee sinne. Mullakin on Insta, mutta mä laittelen sinne nyt vaan noita voimailujuttuja tästä eteenpäin. Sinne ei tule mitään syömiseen liittyvää. Eikä muutenkaan. Yllättävän paha tää oli kuitenkin. Joo. Vaikka oli niin pieni levy. Enpä ois uskonut. Samalla lailla kuin ennenkin, jos ette itse löydä näitä
netistä ei osaa tilata, niin en suosittele kokeilemaan myöskään. Huhhuh. Ai. Huhhuh. Mikä sulla oli isoin nestemäärä, mitä sä vedit? 6 jotain. Vai saikohan mä 7 juotua, jos nyt en ole ihan varma. Olisiko kuitenkin, että mä silloin sain sen 7 johonkin varttiin. Nyt ei varmaan menisi kuin joku 3 litraa. Ei ole mitään intoa alkaa tekee nestetökkauksia. Hyvät hietsää kyllä. Tehän teitte sen, niin kuin sä ajattelit silloin kun te teitte se Tube of Terrorin, että kävisit sä treenaamassa seuraavana päivänä. Joo. Kerro vähän minkälainen fiilis oli sen jälkeen ja seuraavana päivänä. Te teitte sen ihan älyttömän tulisen haasteen. Siis, nyt mä en mene yksityiskohtiin niiden vatsakramppien kanssa. Mutta en mä mitään sellaisia vatsakramppeja kokenut ennen. Enkä toivottavasti tule kokemaan jälkeenkään. Mitä oli siinä vaiheessa, kun kamerat sammutettiin. Puoli tuntia sen jälkeen. Mut ei tosiaan tarvinnut seuraavana päivänä reenata. Ei oli veto aivan pois. Tietysti takki oli aivan tyhjä sitä kärsimyksestä. Mut kyllä siinä annettiin 120%. Ja tänään mä kävin varmuuden vuoksi reenaamassa jo. Just ennen tätä. Niin. Rupeeko helpottaa? Alkaa helpottaa. Oliko missään vaiheessa sellainen olo, ettei pystyisi? Ei ollut. Ei ollut missään vaiheessa sellainen. Jos tää olisi ollut vaikka tuplasti isompi, Niin. sitten olisi voinut tulla sellainen väsymys tuohon. Nyt alkaa nenävuotaa. Joo, en ottanut mitään paperia tähän. Ei se mitään. Mut ihan hyvä vaan, paljon hienomman näköistä Niin kuin vähän räkä valuu. Kyllä. Ei itselläkään. Sen jälkeen kun sen Tube of Terrorin veti, niin sit niinku tietää, että miten paljon sitä kestää. Ja sun suoritus siinä oli ihan älytön. Tube of Terrorihan mä en olisi ikinä päässyt läpi ilman sun kannustuksia. En ikipäivänä. Siis, jos ette ole nähnyt tosiaan niin kuin Mika sanoi, niin se on hienoin video, mitä YouTubessa löytyy. Aika lailla. Vielä minuutti. Joo, se menee. Ihan heittämällä. Tosiaan, eli itekin nyt ensi vuodelle on tähtäämässä Suomen vahvin mies kisoihin myös. Ja totta kai jälleen kerran parantaa noita syömisjuttuja. Kohta rupee taas niinku kovat heini siihen ja sitä mä oikeastaan kyllä odotan, mutta on se kyllä niin helvetin mielisääräs, niin kuin sä sanoit, että nää on helppoja, kun ei tarvi olla kuin mielisääräs. Tässäkin 17 minuuttia. Niin. Vähän tuli äkkiä tää kuvaus. Mika on hyvin kiireinen mies ja nytkin oot matkalla johonkin, niin Joo, mitähän kello on? Mun pitäisi olla ihan kohta jo tuolla keskustassa. Mukavahan tällainen pysähdys on tässä matkan varrella. niin, tosi mukava mennä heti tästä autoa. Siis. Kyllä. 17 minuuttia täynnä. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kiitos. Ei, en tiedä. Molemmat rajua ähkintää. Pois pistää vaan ihan niinku... Meidän hengittäminenhän on nykyään tällaista ilman. Niin on. Ollaan sen verran lihavia. Kyllä, mähän kuulin sut niinku ennen... Joo, mä tulin avaamaan ulko-oven valmiiksi, kun mä kuulin sun hengittämisen sieltä. Maailman tulisin suklaa suoritettu. Jees. Kiitos tosi paljon, että tulit vihdoinkin kertomaan, että olet tullut takaisin. Käykää ihmeessä tsekkaamassa Mikan, Härski ja Henrin kanava. Sinne tulee setämiesten, äijien juttuja. Random juttuja. Niin. Siis sellaista oikeastaan erilaista, mitä nyt ei Suomessa
löydy kuitenkaan vielä. Tulit vaan heti kun aloitit alusta, niin suostuit vasta sitten tulemaan. Kyllä. Ihan oikeesti. Käykää tilaamassa kanava linkkikuvauksessa. Ja... Mulla on itse asiassa tässä vielä maailman tulisin. Ei me varmaan nyt tehdä. Ei tätä. Mut pistäkää, että kenen kanssa lähtisin tekemään maailman tulisin nallekarkki. Tääkin on varmasti ihan mieliväräs. Mä rupean taas kasaamaan seuraavaksi. Kiitos. Kiitos, oli mukava olla täällä vieraana. Näkemisiin. Oliko se edes paha? Ei toi mikään älyttömän pahasta ollut. Niin. Et sä onks? Siis Psykoseerumi voi verrata aika lailla tulisuutta.